ume hat musta gauye inyo kskno masun ote eispak kskno mato gamgok Alberta awega University of Alberta ai hegwa hete matita nian skiuma kap ma hatusata man kskno masun ai heni suna mano ma hese kskno masun Bachelor of Arts inyo Ksknomason ewa Bachelor of Education ewama mina epem no tichtan. Usampogo nehiaun epem ksknomason ewa mina ayak inu ksknomason. Itahaitan nantongaitehten mat. Omahte nantau nistano inu ksknomasona aseutnaman. Eksem stein big snow mag on gas ka pe is pai gote o ma ai ni wai sinio o che canada epten go che mi apa che tanu te ni ga ne ma chik snow mag ane nista ta poin gi hut ne nan ma native studies 152 epta is ka maga ma che ne hi o e ke wan ma epta o che go hai o same go ta gi hut ne ne hi a on e wan ma 252 epta o che go ki che ne hi a o e on e ma 352 epta o che go ta ka o na ma native studies 404 epte go ta ta po ka no ta i to esta ma ge ka xno ma ga u ya Mwes o te hapik sinho maswan e te taungi ni hiawan. Ma gewa ngaski tana noht gag sinho mage anoma 152. Ek tag ik sinho maga un structure o mai amon ek tau te syntax o ma ne hiawan. Ek te ni mios ne gwan an me gag skeita me. Ma gagawita mad no gigwai mwes imi etaman. Muisin ohta nehiauean, mage ku muumei mauneskamaan karkkan ohta nehiauean oma kapiusaa pahtamaan omaski. Tää puhui ehkä skeittämään structure oma nehiauun, eikä minen kaskehtaan kamassa nahamaan, mage uiakaat muiteskoa nohtaa nehiauan, pahkaanaatsi muunei vanma. Muisu teka peituhtean oma kaispaaks no ma tuukamu. Muanemista ikikoin tuhtiks kehteen oma kajas kapia ispaik inju sihtikeuna apumina piiksuuna. U muuta kapiaks no ma suantane tuhkaapin kaun. Uutamista ikikoin sinu ma kaun. Ma ka minen pinnaa tauskaa kun niistä oma kaks no ma kaujaan. Ais muikaatsin peitä sihtamaa kaunaan. Tega peuhpikian oma po oka wassa ka kiut nihtsiks pihk. Kutta kihkan tauksin oma tega wega miina ka jas oma kiikoi ka pea ispaik oma inioi sinio pohti huuta Canada. Suuskoas ma kiikoi ja poe vaan anma. Ei kuhti oma huuta ka pei tohtean tänne tohka kaujan. Ei kuhti ka itään tänne mistä hikikoi miksi oma kaujan. Pesksen nattauskaa kaujaan ekoan anma. Niin kuin te vapahtin käypäs noot, mistä he kammakaksi nohmaa kaujaan. Mä etsä kuuma humanities, mä kiihua jokta kasteu injuksi nohmaa suun. Eksi kaksi kehittämiä, niin he jokta heppin tuutta muuhi kaujaan, kun ehkä kautta maan kiemaata, eikä essa vehittämään niin. Anma kaitojan kiihoi mua joku tehkäs tekiin juuksi kehittämään. Eikö se ei tehtämään, niin usam käypäs noita iok in juuksi kehittämään, joku tähkä kihkastaa, että iini omaisiin juu kaiseksi kehittää kiihoi. Tän suomisen stuhtaman kiä in juuksi nomasuun. Ei se mä antan ehtämään, niin ähkiä kiihoi auekaa. Ios omaks no masun kattuutami. Ego amma kaituen muinesto peukoeksi kesikskin homaage. Tapskut kikaks no homaage. Eptautse kikakiskse. Eptautse romauneska muihtsi. Mähti kispin tapue eks kehittääkin kiivoi. Mui peukoe puhuisi kesikskin homaa oaisiin inyuks no masunnitteen.